Ja tervetuloa tänne Hulluden rajamoille. Jatkamaan tätä samaa sarjaa, jossa, jossa yritetään tehdä bussista asuttavan kuntoinen. Tämä on nyt ainakin kolmas kerta, kun mä filmaan tätä samaa pätkää. Ensin oli ongelmia kuvaa vakaamisen kanssa. Tämä oli tämmöinen mallia 15 yö ja lääkkeet ottamatta. No sitten mä ajattelin, että kokeillaanpa ihan oikealla videokameralla. Sain kaverilta lainaan tämmöisen Sonin kameran ja kuvan tuo melkein yhtä hyvä kuin perunalla. No sitten tällä uudella puhelimella, jolla mä nyt kuvaan, niin tällä näyttää siltä, että aina välillä nuo LED-valot aiheuttaa välkkymistä ja vaakaraitoja. Ja mä lopulta päädyin siihen, että se on pienin paha. Tällä nyt sentään saa suhteellisen tarkkaa kuvaa ja katsotaan, josko tuo vakauskin riittäisi. Mä ajattelin aloittaa ulkoa ihan sen takia, että käytiin tuossa ajelulla. Sain näitä kylttitekstejä taas tehtyä eteenpäin. Niin... Tällä tuli ihan hauskoja katseita ohikulkijoilta, kun ajeltiin tuolla kylillä kerron kohta. Miksi? sitten täällä puolella niin oikein tarkka silmäiset hoksaa, että täällä on uutta piuhaa. Eli tuossa on tällä hetkellä ainoa 24 voltin piuha, mikä on lähössä. Se tulee tuolta jätevesipumpulta ja se tulee näihin akkuihin kiinni sitten, kun tuossa on sulaketaulu välissä. Ja se johdon toinen pää on sitten täällä näin tässä septipumpussa. Piuhat on vielä kiinnittämättä. Mulla on kysymysmerkkinä, että mistä mä en ne vedän, vedän tuossa siististi. Mutta joka tapauksessa täällä alla on käyttökytkin. Ja mä oon yrittänyt saada sen tuon runkopalkin taakse piiloa silleen, ettei siihen nyt ihan heti mekkolauttamaan vaikka kyynärpäälle septipumppua päälle. Et toki sitten kun tuossa on tuo letku, niin siihen tulee toiseen päähän palloventtiili. Tarkoittaa sitä, että sieltä nyt ei ihan ensimmäisenä tule säiliön sisältö pihalle. Et vaikka siihen kytkimeen osuiskin, niin siinä ei nyt vielä ihan totaalista katastrofia pääse syntymään. Noin muuten täällä on jonkun verran sähköjohtoja vedetty. Ne ei kauhean hyvin näyttää sitä, se sekoittuu noihin pussin omiin. Tuollakin niitä menee, mutta ehkä niistä saa kaikista parhaan kuvan sitten, kun mennään tuonne sisäpuolelle katsomaan. Täällä seuraavat projektit alkaisi olla sitä, että tarvitsee se putkiasentoja, niin saahan tehtyä tänne se webaston ensiökierto tuosta tuon kuumavesivaraajan täältä päädystä. Ja sitten tänne pitää tehdä jonkinnäköiset jakotukit sitten tänne päähän, että tuolta kun lämminvesivaraajan täältä päästä tulee kierrukasta kuumaa nestettä ulos, niin se lähtee sitten pattereille ja lattialle. Mutta kipastaas tuonne sisälle. Siellä on sitten tapahtunut kans kaiken näköistä tällä välin. Jees. Tästä kun etupäästä lähdetään liikkeelle, niin tässä on sohovan pohjat tehtynä sille, että se ei tarvitse levyn päälle. Mä varasin kaksi metriä sohovalle pittuutta, että siihen pitäisi sitten mahtua tarvittaessa joku myöskin nukkumaan. Jos vaikka sattuisi käymään niin, että joku haluaa joskus tulla vieraileen pussin kyytissä. Täältä puuttuu eristeet ihan vaan sen takia, että tässä on nämä turvavöiden kiinnikkeet. Mä olin ajatellut alun perin, että sohvaa voisi tulla kaksi istumapaikkaa. Mutta kun katsoo tätä tota leveyttä, mitä noille jäi noille kiinnikkeille, niin se voi olla, että sinne ei saa kuin yhden. Mutta ois se eteenpäin sekin. Oispa sitten 1 plus 4 matkustuspaikat. Tällä puolella sitten nämä väliseinän koolauspuut on tässä valmiina ottamassa Ja noista putkista on tarkoitus vettää sitten siihen väliseinälle kaikki mittarit ja ohjauspaneelit sun muut, jotka liittyy tuolla ruumassa oleviin laitteisiin. En ole ihan varma saako inverteristä minkälaisen paneelin, mutta ainakin ilmanvaihtokone ja sitten kaikki nuo vesisäiliöt, niin niiden pintamittarit, niin niistä tulee tähän seinälle sitten jatkuvasti tieto siitä, että missä mennään tarkkasilmäisimmät ehtikin jo huomata, että käytännössä koko lattia on levytetty eestä taakse. Eli siellä on nyt piuhat piilossa sitten tuolla lattian alla. Ja se oli myöskin se syy, minkä takia, minkä takia käytiin ajelemassa, että saatiin selvyys siitä, että onko joku piuha tai putki katkennut tai vaurioitunut siinä tehdessä. Kaikki toimi hyvin, eli Voidaan varmaan olettaa, että ne on sitten kaikki ehjiä siellä. Näissä seinälevyissä on aloitettu myöskin paklaamaan ja näitä ruuvireikiä, oksareikiä, kaikkea muuta piiloon. Ja tässä ei mene ihan hirveän kauan, niin nämä pitää myöskin maalata. Hiomista en ole vielä aloittanut, mulla ei ole siihen työkalut täällä. Ne, on, ne pitää ottaa mukaan seuraavan kerran, kun tänne tulee. Mutta... Tämä on aika hyvällä mallilla siihen nähdä, että tässä ei tarvitse kovin montaa kerrosta enää tehdä. Mennään sitten vähän tonne taaksepäin. Täällä sitten on semmoinen tilanne, että tuossa on tuo tiskikoneen koroke. Siihen tulee vielä kulumalistat ja maali päälle. Ja sitten tuo väliseinä, tuo tarvitsee vielä levyn. Mulla kävi silleen, että mä ostin mielestäni riittävän kasa vaneria, että se varmasti riittää joka paikkaan, niin eikä mitään se on loppu, sitä pitää hakea lisää. Mutta tähän kumminkin, kun tekee ainakin tämän puolen väliseinän levytyksen valmiiksi, niin se edesauttaa sitä maalaamista huomattavasti. Sitten tuossa on tuo ilmalämpöpumpun paikka, niin siihen on tehty tuo pohjalevy valmiiksi. Ja sitten kun tuolta lähtee tuo ilmanvaihtohormi vielä, se menee tuonne vasemmalle päin. Katsotaan sitä vähän myöhemmin tarkemmin, niin siihen pitää tehdä kotelointi sitten sille hormille sitten täällä toisella puolella tässä on vaatekaapin paikka. Mutta mä en ole tuohon vielä tehnyt levyjä ihan vaan sen takia, että sinne on tulossa vähintäänkin läpiviennit tuohon välipohjaan, että sieltä saadaan lattialämmitysputket sitten tänne, tänne tota asumistiloihin. Eli siitä lähtee kahdet putket. Toiset menee tuonne kylppäriin ja toiset tulee tänne olkkarin puolelle. Olen miettinyt semmoistakin ratkaisua, että jos ottaisiin ja laittaisiin jakotukit kiinni tuohon tuohon niin kuin tyhjän tilan seinälle sille, että sitten kun siinä on kaappi päällä, niin kaapin pohjalevyn nostamalla pääsisi niihin käsiksi. Tuolla tilalla ei ole mitään muuta käyttöä, niin se voisi olla siinä mielessä ihan fiksu. Sitten jos kurkataan tänne toiselle lajalle. Eli täällä on nyt ne sähköjohot, joista mä puhuin tuolla alhaalla. Nämä on tosiaan mikä mihinkin, että siinä on uunille, siinä on hellalle, siinä on ilmanvaihtokoneelle, ilmalämpöpumpulle, pistorasioille. Ihan kaikelle on johtonsa. Ja sitten siellä on myös nuo valaist valaistuksen johot, eli nuo punamustat on sitten 12 voltin järjestelmään tulevia piuhoja. Tähän autoonhan tulee 24 volttia akustosta ja siitä käytetään ainakin tuota septipumppua. Sitten tulee 12 voltin järjestelmä valasimille ihan vaan sen takia, että valasimissa on niin paljon enemmän varaa silloin, kun käyttää 12 volttia. Ja sitten totta kai 230 volttia tarvitaan jääkaapista ja mikrosta lähtien vähän kaikille. Ja niille piuhoille on tuossa sitten, se on valmiina olemassa tuolla jo semmoinen johtokuja, jota pitkin ne vetää ylös tuohon seinälle ja tuohon tulee sitten sulaketaulu. Ainoa minkä on hoksannut, mikä puuttuu, niin tuonne on tulossa liesituuletin tuohon ikkunan yläpuolelle. Ja mä olin ajatellut, että no liesi kupu, että eihän se tarvitse sähköä, kun sehän vettää tuo ilmanvaihtokone siitä kaiken höyryn pihalle, mutta onhan siinä valastus. Niin mä teen sen varmaan sitten silleen, että liesi lähtee vaan piuha tuota katon rajaa pitkin, menee tuolta jääkaapin yläpuolelta ja sitten se tulee yläkautta tuonne samaan sulaketta kuin kaikki muukin. Ei pitäisi olla kovin ihmeellinen homma piilottaa. Mutta tämä härdelli nyt ottaa sitä, että ensin pitää maalata seinät, että voi lähteä tekemään niitä asennuksia. Sitten. Täällä kylppärissä on sellainen tilanne, että tuohon tulee tuo pesukoneen koroke, sen runko on siinä nyt ottamassa kiinnittämistä. Ja sitten tuossa on tuo lauta on ihan vaan mallina siinä, että mihin kohtaan se suunnilleenkaan on asettumassa koko paketti tuo tarvii vielä vähän rakentelua siinä ei ole alla oikeastaan koulauspuita ollenkaan, että se pitää saada riittävän tukevasti kiinni tuohon vaneriin sille, että se paketti pysyy kasassa. Mutta ei pitäisi olla ongelma, siihen tulee kuitenkin aika paljon, paljon sitten rakenteita ympärille sille, että sen pitäisi olla tukeva. Tuosta puuttuu vielä seinälevyt. Tänne puolelle vessa mä teen vanerista nää. Samoin kuin vielä tuohon väliseinään mä teen vanerista kaiken. Mutta sitten täällä toisella puolella, niin mulla oli pitkään semmoinen pohdinta päällä, että kun tähän tulee pyykkikaappi tähän heti väliseinän taakse. Ja sitten heti pyykkikaapin taakse tulee suihku, niin miten mä suojaan sen kaapin roiskeilta, kun mä en halunnut semmoista peltikaappia rämisemään siihen. Mä halusin kunnollisen lastulevykaapin, mutta semmoinen ottaa sitä kosteutta, jos se ottaa vettä hirveästi itteensä, niin mä päädyin siihen, että mä tein tuohon tommosen kehikon ja sitten mä rakennan vesieristetyn väliseinän tuohon kaapin tälle puolelle. Et siinä saa sitten suihkuvedet pysyä siinä seinällä ja seinän toisella puolella. Mun rautakauppias mii mulle tämmöistä tulppalevyä. Tämä on ihan kätevän olosta, eli tässä on polyuretaani sisus ja sitten se on päällystetty tämmöisellä lasikuituverkolla ja sementtipohjaisella päällysaineella ja tähän voi sitten laatottaa suoraan päälle, että ei vaadi muuta kuin vesieristeet saumoihin ja nurkkiin, niin tämä on sillä valmis. Ja sitten kun niitä alkaa tekemään, niin siihen mennessä tuo suihku olisi hyvä olla asennettu siihen pisteeseen, että siellä on putket eikä näitä tarvitse enää kiertää auki noita muoveja, koska nekin tulee liimalla kiinni sitten siihen siihen levyyn ja vesijäristeillä nyt viimeistään ne fiksataan paikalleen. Niin tuohon tarvitsee tehdä putkitukset ja liitokset ennen kuin alkaa tätä seinää rakentaa. Sitten täällä ihan takana, eli makkarissa, täällä on vähän ongelmallinen tämä seinä, koska niin kauan kun mä haluan kulkea tuosta takaovesta, niin mä en voi tätä tota seinää vielä levyttää. Se seinälevy pitää rakentaa sille, että se tulee ton päälle. Mä joskus aiemmin kuvittelin, että mä voin tehdä kaiken muun valmiiksi ja jättää silti oven auki. Mutta se on osoittautunut semmoiseksi hommaksi, että se ei ole kauhean järkevästi toteutettavissa. Eli tämä nyt ottaa sitä, että milloin tulee riittävän, riittävän semmoinen tilanne, että muuta ei voi enää tehdä, että tämän ovenkin sitten laitettua kiinni. Siihen tulee vaakasuora vähän niin kuin lattiapinta suunnilleen tuohon tuon korokkeen tasalle. Ja sitten sen alle tuonne portaikkoon, niin sinne jää niin paljon tilaa, että sinne tulee grilli tai jotain vastaavaa, en vielä tiedä. Semmoinen, että kun pistää parkkiin johonkin leirintäalueelle, niin sitten avaa takaa ja laittaa ruuat siihen kokkautumaan. Ja sitten tuohon päälle mä ajattelin, että siihen saa vielä yhden vaatekaapillisen. Koska niitä ei ole koskaan liikaa. Se pitää vähän mitottaa sen mukaan, että mikä on ton sängyn leveys ja niin edelleen, mutta kyllä siihen, jos ei mitään muuta, niin tonne voi tehdä kunnon yläkaapistot. Ihan nyt välkkyy vähän, koittakaa kestää. Tänne saa kunnon yläkaapistot tänne. Mun ajatus on, että tämä on jalkopää. Niin siellä on sitten säilytystilaa. Sitten mennään vielä käymään vähän tuolla edempänä. Eli täällä saat toki joku tarkka huomata, että täällä on va valtavat pinot johtoa täällä katossa. Tässä on itse asiassa, täällä tulee kahdesta eri paikasta nämä niput. Eli tää tulee kytkimeltä. Se on merkittykin kytkin kaksi. Tää menee sitten rasiaan numero seitsemän ja tää on rasia numero kahdeksan. Eli seiska on tuo seuraava tuolla. Sitten siellä on kutonen, vitonen ja tällä puolella on ykkösestä neloseen. Ja tässä on käynyt semmonen pikkunen fibaa mulla suunnittelussa, että tota, mä en oo silloin vielä ollut ihan selvillä siitä, että tuonne etunurkkaan tulee se sulaketaulu, joten mä oon ainoan syöttöpisteen, mikä tänne, tänne koko systeemiin tulee, niin mä oon tehnyt sen tänne taakse. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että ensimmäisenä tuolta vedetään johto tuolta sulaketaululta tänne taakse, sitten takkaa eteen ja sitten näitä rasioita myöten. Ja kaukasin piste taitaa olla sitten itse asiassa tämä täällä, tämä ykkönen. Koska näiden rasioiden välillä, niin siellä ainoastaan tuosta seiskasta taitaa kulkea kutoseen poikittain johdot. Vai menneekö jopa vielä edempään? En muista ihan varmaksi, mutta kuitenkin, että vaikka tämä on ihan tässä vieressä, tämä numero ykkönen, niin sinne tulee aikamoisen matkan kautta sitten tuo sähkö, koska sen jälkeen kun se sähkösyöttö menee noissa rasioissa tonnen noin, niin se pitää käydä vielä tuolla eessä, mutta sinne tulee porraskytkentä kahdella kytkimellä, eli tuolla eessä on kytkin ja sitten tässä mun vieressä täällä keittiön toisessa päässä, niin täällä on kytkin. Ja että ne toimii, toimii niin kuin porraskytkentä toimii, niin niiden välillä tarvii olla kaksi johtoa. Ja siksi täällä on nämä kaksi niistä menee rasiasta toiseen. Ne on ne porraskytkentäjohdot noitten kahden rasian väliin. Sitten mitä muita johtoja täällä on nipussa, niin tässä on tämä punamusta tämmöinen tuplajohto. Niin tässä menee maa, joka on aina kytketty maahan. Mutta sitten tässä punaisessa, niin tässä on se kytketty virta, eli tänne tulee sähköä vain silloin, kun on kytkimet on sopivassa asennossa keskenään. Ja sitten sen lisäksi täällä on tämä irtopunainen, niin tässä menee kytkemätön 12 volttia siihen, että tota, mä saan tänne etteiseen oman itsenäisen valonsa. Editonti Heikki tässä, moi. Tarkka Tarkkasilmäiset huomasivat, että tuota irtopunasta ei ollenkaan tuu tuolta kytkimeltä ja se johtuu siitä, että sinne kytkimelle asti ei tarvitse sitä kytkettyä 12 volttia enää viie, vaan se riittää, että se tulee tähän lamppurasiaan. Eli itse asiassa tuosta punaamustosta, joka tulee kytkimeltä, niin sieltä tulee pelkästään 12 volttia ja maa ilman, että ne on minkään kytkimen takana, koska se varsinainen kytketty 12 volttia lähtee sitten siellä toisesta päästä käytävää, eli sieltä ulkoven vierestä. Siihen, että tota, mä saan tuonne etteiseen oman itsenäisen valonsa. Mennään katsoa sitä vielä. Eli täällä on niinkin hieno systeemi, että tuossa on valasin, jonka on tarkoitus nyt valastaa tää eteistila. Kun tähän tulee väliseen, että sun muut, niin taas muuten hirveämpi pimiä. Ja se valasi on kytketty tuohon rasiaan tuossa seinällä. Mut niin kuin sanottu, niin suunnitteluvaiheessa systeemi ei ollut ihan kauhean selkeä, niin tonne ei tule omaa syöttöä ollenkaan. Ja se tarkoittaa sitä, että se syöttö tulee itse asiassa tuon rasian kautta. Se tulee sitä irtopunaista johtoa pitkin, jonka näytin tuossa äsken. Ja sitten siitä menee piuhat tänne, että me saadaan kytkettyä se plus 12 volttia päälle tai pois. Maa tulee totta kai sitten ihan semmoisenaan tähän mutta sillä mä saan tuohon erillisen kytkennän silleen, että se ei ole sitten riippuvainen näistä muista valasimista, jotka täällä keittiö- ja olohuoneen puolella on. Vähän Et... no, on joutunut tekemään kompromisseja omien suunnitteluhelmöyksien takia, mutta vielä on ollut kaikki semmoista, jonka kanssa pärjätään, että kyllä tonne sen oman valasimensa saa. Mutta siinäpä ne alkaa olla. Kaikki olennaiset, mitä tällä kertaa on, kertoo muutoksia ja edistyksiä. Seuraavat työvaiheet olisi sitten putkiasennuksia tarvii tehdä. Ja sitten tota, noita väliseiniä mä alan rakentaa tuohon kylppäri ja keittiön välille sille, että mä pääsen sitten pakkeloimaan lisää näitä, näitä seiniä valmiiksi ja pikkuhiljaa myöskin ne maalaan. Tämmöisiä kuulumisia tällä kertaa. Ei tänään välkkynyt ihan niin pahasti kuin Ei muuta kuin kiitoksia jälleen kerran seurasta ja ensi kertaa.